Mä oon Jaakko. Mä oon Eliisa. Uropesu on tamperelainen siivous- ja ikkunanpesufirma. Meillä on töitä ympäri vuoden. Kesäaikaan on kesätyöpaikkoja ikkunanpesussa. Ympäri vuoden on täyspäiväisiä siivoushommia kotisiivoukseen, toimitilasiivoukseen, muuttosiivousten parissa. Nykyään myös kuntosalisiivousten parissa. Joo, meillä on myös tehdään monivuorotyötä, että meillä on päivävuoroja ja meillä on myös iltavuoroja. Onko sä kertoa, millaista se työ on? Työ on fyysistä, mutta kiva. Me tehdään porukalla töitä, varsinkin päivävuorossa ja iltavuorossa me ollaan parin kanssa, joten ollaan koko ajan toistemme tukena, että emme kukaan jää yksin siinä ja aina on apu tarjolla myös puhelimen päässä. Kokemusta ei tarvi. Me koulutetaan kyllä meidän kaikki työntekijät itse, mutta ei sitä haittaakaan ole. Koulutus meillä on aika perusteellinen, että siihen panostetaan ja keskitytään ja sillä, että kun sä menet kentälle, sä tunnet, että sulla on jo jonkinnäköinen pohja alla. No mikäs meidän palkkaus sitten? Tessin palkka plus bonarit. Meille voi hakea koska vaan töihin. Me ollaan yhteydessä heti kun paikkoja aukeaa. Avoin hakemus nettisivujen kautta. Pistä video mukaan, jos haluat vielä ehdottua joukosta. Sitten kun oot laittanut hakemuksen, pääset työhaastatteluun. Työhaastattelu meillä on joko yksin tai ryhmässä. Ne on tosi vapaamuotoisia, rentoja, ei tarvitse pelätä. Tulee omana itsenäsi. Just näin. Toimitaan Pirkanmaan alueella sekä Turussa.